Tähti taivas nyt. Mahtavaa uutta vuotta 2024 sinulle, hyvä kuulija. Sä olet saapunut Ursan Tähti taivas nyt podcastin pariin. Tervetuloa. Täällä me otetaan selvää siitä, mitä tuleva kuukausi ja tässä tapauksessa myös tuleva vuosi tuo taivaalle tullessaan. Asiantuntijana meillä häärii professori Emeritus Markku Poutanen ja äänikäsittelyn on tehnyt tuttuun tapaan audiotohtori Tomi Taskinen. Ja minä olen aina vaan Ursan tiedottaja Anne Liljeström. No niin, hei Markku, hyvää uutta vuotta. Meillä alkaa kuulla tämän podcastin kuudes vuosi. Jaa, hyvää uutta vuotta itse kullekin säädöllä. Kylläpä sitä aika kuluu. Kuule, Jos olisit, olisit kysynyt, että kauanko ollaan tehty, niin no ehkä pari vuotta, mutta jaa, se on viisi vuotta jo tulee lähteä liikkeelle, niin siinä se menee. Katsotaan, mitä tänä vuonna tulee. Mä luulen, että se on tämä pandemia, joka aiheutti jonkinlaisen aikavääristymän ja niitä vuosia ei lasketa. Mutta meillä on kuulijamäärä koko ajan kasvussa, ihmeellistä kyllä, mutta tervetuloa uudetkin kuulijat mukaan. Me yleensä näissä jaksoissa... Aina kerrataan tällaisia perusjuttuja, että, että uudetkin kuulijat pysyy mukana ja, ja kertaus kun on tuttuun tapaan opintojen äiti, niin sitten vanhatkin kuulijat saa vähän sitten kertausta siinä samalla. Se on hyvä ja terveellinen asia. Mä ajattelin vähän sellaista, että näin kun meillä taas alkaa uusi vuosi ja vanhat kujet, niin tota, me voitaisiin ottaa tämmöinen katsaus tähän alkavaan vuoteen, että mitä me tiedetään tässä vaiheessa siitä, että minkälainen vuosi on tulossa taivaalla. Noin niin kuin suunnilleen semmoinen tiivistys. Joo, ja tämähän on sillä tavalla helppoa, helppoa hommaa, kun ei tarvi valaa tinaa tai katsoa T-lehdistä tai hankkia kristallipalloa. Hankipa Ursan tähdet vuosikirja. Sieltähän mekin tätä aika paljon katsotaan ja luetaan. Ja e, se, mikä tietysti on, on hienoa, että useimmat näistä taivaan tapahtumista, niin ne voidaan laskea etukäteen. E, planeettojen liikkeet, tähtien näkymiset, kaikki tämmöiset. Se, mikä tietysti tuottaa sitten hankaluuksia, minkä takia näitä podcastia kannattaa kuunnella, ajankohtaiset asiat, esimerkiksi nämä ilmakehän ilmiöt, kuten revontuleet, myös komeetat, kaikki tällaiset, niin niitä ei kauhean paljon etukäteen pysty ennustamaan. Ja ne me kerrotaan sitten näiden niin sanottujen tavallisten tapahtumien lisäksi aina tässä kunkin kuukauden kohdalla, että mitä nyt on odotettavissa. Ja sitten tietysti, kun me ollaan kamalan herttaisia ja sympaattisia, niin kaikki haluaa kuunnella sit, kun me täällä näistä asioista puhutaan. Tämä mun vakaa uskomuksen ja toiveeni tässä. Mutta tosiaan tämä Tähdet vuosikirja, eli nyt korkattiin Tähdet 2024, on semmoinen jonkinlainen selkäranka, mitä me täällä noudatetaan, mutta sitten vähän lihotetaan aina ajankohtaisia aiheita sen mukaan, että mikä tuntuisi silleen sopivalta. Mutta hei, oikeasti katsotaan nyt sitä vähän tätä vuotta 2024 tälleen alkuun. Eli, eli tähtitaivas ja kuu, nehän varmaan pyörii siellä normaalisti, kuten muinakin vuosina. Ne pyörii normaalisti ja tuossa kun päästään sitten tämän tammikuun tapahtumiin, niin katsotaan siellä sitten, missä asennossa se tähtitaivas on nyt tammikuussa. Mutta tosiaan siellä on myös se hyvä muistaa, että joka kuukausi tähtitaivas on aina vähän eri asennossa ja kun vuosi, kuluu, niin me ollaan nähty sitten vuoden aikana koko se taivas mikä täältä Suomesta pystytään näkemään, että vaikka, vaikka nyt tässä vuodenvaihteen tienolla me ei nähdä kuin puolet sitä tähti-taivasta, niin sitten kun me tullaan tuonne kevääseen tai sitten kesän jälkeen syksyyn, niin silloin me katsotaan sinne avaruudessa juuri vastakkaiseen suuntaan ja me nähdään sitten siellä sitä yötaivasta, mikä nyt on tällä hetkellä päivätaivaana. Ihan sen takia, että me ollaan planeettana auringon toisella puolella. Ja meille aukeaa sitten ne näkymät, mitkä keväällä, mitkä syksyllä oli siellä auringon toisella puolella näkyvissä. Nyt me nähdään keväällä sitten asioita sieltä toiselta puolelta taivasta. Mut meillä on ilmeisesti vähän kuuhun liittyen, niin meillä on yksi pimennys tulossa. Joo, osittainen kuun pimennys tuo syyskuussa. Se nyt ei kauhean näyttävä sinänsä ole. Ja, ja sitten Ihan niitä loppuvaiheita taitaa olla, että niitä ei Suomesta näe, mutta tämä on tämmöinen, mikä nyt Suomesta näkee. Mutta sitten jos pikkasen mennään tästä Suomen ulkopuolelle, niin siellähän tulee tuossa tota, e, huhtikuussa oikein iso mediatapahtuma, kun täydellinen auringonpimennys näkyy Meksikossa ja, ja erityisesti Yhdysvaltain alueella. Ja siitä varmaan kyllä kuullaan sitten, vaikka Suomessa se ei näykään, niin eiköhän nuo tiedotusvälineet ja Netti oli sitten täynnä tätä, tämän pimennyksen hehkutusta, että hyvä varoittaa näin etukäteen. Se, mä joku vuosi, en muista nyt mikä niistä se oli, mutta Yhdysvalloissa oli iso spektaakkeli. Siellä oli täydellinen auringonpimennys, näkyy yhdellä kaistaleella siitä mantereen halki. Ja mä yritin Nasan sivuilta löytää yleisesti tietoa auringonpimennyksistä siellä ei löytynyt mitään muuta. Tai, tai piti todella penkoa, että sieltä löytyi tietoa niin kuin muina vuosina tapahtuvista pimennyksistä, kun siellä oli vaan nyt tämä seuraava, oli niin framilla siellä. Ja niin he itse asiassa tuossa nyt vuonna 2023 oli edellinen tämmöinen osittainen kuumpimennys, niin siinä jo vähän todettiin, että sitten 2025 on vähän parempaa taas luvassa. No mitäs planeetat sitten? Planeettoja näkyy aina jaksottain. Planeettoja näkyy jaksottain ja nyt Toi, no tietysti jos lähdetään ihan sieltä sisimmästä eli Merkuriuksesta, niin se näkyy nyt maaliskuussa iltataivaalla ja sitten tuolla syksyllä, syystä ja joulukuussa niin näkyy aamutaivaalla. Sehän aika vilkkaasti siellä menee, että se on semmoinen parin viikon pätkä, kun se näkyy sitten kohtuullisen hyvin tältä Suomesta ilta- tai aamutaivaalla. Ja se joudutaan aina sitten tuolta vuosikirjasta tarkkaan katsomaan ne hetket ja Toivoa, että sitten sattuu olemaan selkeä ja näkyvyyttä sinne taivaanrantaan, jos haluaa sen nähdä. Eihän se, eihän se mikään himmeä ole, että kyllä se näkyy sieltä, mutta kun se on aina siellä vaalealla taivaalla, sen löytäminen voi olla hankalaa ja ne on vain ne tietyt ajat vuodesta, kun, kun niitä sitä voi nähdä. Mutta sitten jos tullaan näihin vähän helpommin löydettäviin ja nähtäviin, niin tietysti Venus. Nyt se on tässä äh, ollut aamutaivaalla aamutähtenä tämän menneen vuoden syksyllä ja vielä tuossa joulukuussa näkyy ja ihan tässä vielä tammikuun alussakin saattaa näkyä vielä aamulla, mutta sitten se painuu tuonne auringon suuntaan ja näkyy aika huonosti tuossa oikeastaan koko vuoden, paitsi sitten ihan siellä vuoden lopussa niin tulee iltataivaalle näkyviin, että Venus ei ole kauhean hyvin näkyvissä nyt tänä vuonna, mutta kyllä se sieltä löytyy vielä sitä vuoden lopusta, kun sinne saakka jaksaa odotella. Ja mennään sitten tänne maanradan ulkopuolelle. Mars on seuraava ja sehän nyt näkyy vielä aika heikosti tässä tämän kevät kauden ajan, että täytyy odotella tuonne syksyyn, sieltä näkyy paremmin, mutta sitten taas Jupiter, Jupiterhän näkyy oikeastaan, voisi sanoa, että tämä on aika hyvä Jupiter-vuosi, se näkyy nyt tässä kevät, keväällä, tai tämän talven ja kevät-talven aikana, niin iltataivaalla ihan kivasti, sitten se painuu sinne auringon suuntaan kesäksi, ja sitten taas syksyllä, kun yöt alkaa pimentyä, niin sitten se taas näkyy paremmin. Eli, eli Jupiter on semmoinen, mikä voi sanoa, että tämä on ihan hyvä Jupiter-vuosi tällä. Ja sitten, jos vielä viimeinen, viimeinen paljain niin Saturnus. Sehän nyt on tässä näkynyt, näkynyt menneen syksyn aikana, alkutalven aikana, niin iltataivaalla ja aika matalalla. Ja sitten taas kesän jälkeen pikkasen korkeammalla, ei paljon, mutta se on vielä vähän heikosti näkyvissä, mutta kyllä kun sen tietää, missä se on, niin sieltä se löytää. Eli sanotaan tuommoinen, mikä tämä olisi keskitasoinen vuosi, ei mikään erityisen hyvä, mutta ei mikään toivottoman huono. Ja sitten meillä on pitkästä aikaa, itse asiassa tavallaan ensimmäistä kertaa ihan, ihan näin tiukkaa kamaa, nimittäin ensi vuonna olisi tulossa ehkä taas ehkä paljon silmin nähtäviin yksi komeetta, joka jo tiedetään. Joo, tämä komeetathan on sillä tavalla hankalia otuksia, että niiden, vaikka, me, vaikka, meillä olisi tämmöinen joko löydetty uusi kometta tai semmoinen, joka jaksollisesti kiertää auringon ympäri, niin sen kirkkauden arviointi ja, ja määrittäminen etukäteen on todella vaikeaa, koska sehän riippuu siitä, että kuinka paljon sitä kaasua ja pölyä siltä pussa pössähtelee sitten, kun se lähestyy aurinkoa. nyt tosiaan tämä en syksynä, joskus tulla lokakuussa ehkä parhaiten ö, Suomessakin näkyvä kometta, kuinkahan tuo nimi nyt sanottaisiin, Tsutsishan Atlas. Eli sanotaan helpommin C2023A3, niin se saattaa kirkastua, sanotaan oikein hyvinkin paljain silmin näkyväksi, mutta Nähtäväksi, jää, että tämä, tätä nyt kannattaa tässä seurata ja hehkuttaa, että jos se sieltä kirkastuu, ja aina on hyvä muistaa, että nämä kometot on semmoisia yllättäviä otuksia, että sieltä saattaa tulla joku toinen kometta, joka sitten kirkastuu, jota ei vielä ole edes löydetty. Niin tämä on semmoinen, jota kannattaa todella sitten näistä URSAN sivuiltakin seurata, että kyllä sinne tietoja tulee sitten, jos tämmöistä alkaa tuonne taivaalle odotella. Joo, näin on totta, että, että, varmasti sitten, kun tässä tilannetta seurataan ja katsotaan vähän, miten tuon Chuchinshan Atlasin kirkkaus kehittyy, niin sitten palataan ikään kuin syksymällä asiaan. Se oli tosiaan lokakuun puolivälin jälkeen, kun sen pitäisi olla kirkkaimmilla ja silloin niille ihmisille, joille magnitudit sanoo jotain, niin tällä hetkellä ennuste on, että se olisi kirkkaimmillaan magnitudia nolla mikä tarkoittaisi sitä, että se olisi samaa luokkaa kuin Saturnus kirkkaimmillaan tai kirkas tähti Vega tuolla Lyyran tähdistössä. Mutta tietysti kometoissa on se, että ne ei ole tällaisia pistemäisiä kohteita niin kuin tähdet, vaan se kirkkaus on semmoinen sumumaisesti jakautunut siihen, niin se takia niistä vähän niin kuin tuntuvat himmeämmiltä, ne ei sillä lailla loimota sieltä samalla tavalla naamalle. Sehän oikeastaan sitä saa sillä tavalla ehkä paremman käsityksen, kun ajattelee linnunrataa. Ee, sehän on semmoinen sumumainen taivaan poikki ulottuva vyöhyke ja eihän se mitenkään kauhean kirkkaalta näytä. Ja, ja siinä on juuri se, että kun se kirkkaus jakautuu semmoiselle isolle alueelle ja niitä komettakin, vaikka se olisi magnitudia nolla, niin ei se sillä tavalla silmiin kirkas vielä ole kuin nämä kirkkaat tähdet, koska se on semmoinen tuhru. Ja riippuen, miten pitkä pyrstö sille tulee, että kuinka, kuinka pitkälle taivaan kantta se pyrstö sitten ulottuu siinä. Mutta tosiaan niin tämä on lupaavin, sanotaan melkein, mitä tämä nyt olisi, 10-20 vuoteen tuntuu siltä, että, että näin kirkasta komettaa nyt ei ole odotettu vähän aikaa, mutta katsotaan kuinka käy. Katsotaan kuinka käy, joo. Tuossa tuli mieleen tätä komeetasta lukiessa tuossa vähän aikaa aikaisemmin jouduin lueskelemaan komeettojen näkymisen historiasta laajemminkin. Ja Hälin komeettahan on tämmöinen tunnettu usein hyvin kirkas, kirkas näky ja, ja, tunnettu siis historian aikana jo pitkään pitkään. En nyt muista milloin olisi ensimmäinen, mutta sanotaan niin pari tuhatta vuotta nyt ainakin. Ja, ja tota, ja tietysti, mitä taemmas mennään historiassa, niin sitä epävarmempia ne on sitten tunnistaa siitä tekstistä tai lähteestä ehkä ihan tarkalleen, että mistä komeetasta tai oliko kyse edes komeetasta. Mutta 1910 osattiin jo odottaa hälin komeettaa ja, ja se oli joskus keväällä, kun sen piti näkyä. Ja, ja ihmisiä oli tiedotettu sitten tieden viestintä toimii jo silloin. Mutta sitten kävikin sillä lailla, että sitä ei, vähän sitä ennen, se oli hyvä komeetta vuosi, vähän sitä ennen tuli yksi toinen aivan odottamaton kirkas komeetta. Ja tota, se aiheutti aivan sellaista niinku, suorastaan paniikkia joissain ihmisissä, mikä jotenkin näin meidän aikana tuntuu erikoiselta, mutta itse asiassa ilmeisesti joissain kulttuureissa edelleen komeetat on tällaisia tuhonenteitä. että muistele, missä päin se oli, että että et raskaan olevat naiset piti tuoda sisään tota, <laughs> suojaan. Joo, kyllähän tämä on kautta historiaa, mitä nämä kirkkaat komeetat, niin ne on ollut tämmöisiä tuhon, tuhon, ja epäonnen enteitä ja, ja tuota, aina yhdistetty johonkin tämmöiseen isoon tapahtumaan, et, sotaan tai vastaavaan, että nyt näkyy iso kometta. Itse tosiaan tästä Hälin tuli mieleen, että e, silloin kun se 80-luvulla, oliko se 84, mitä se olikaan se edellisen kerran, kun, kun kävi. Tähän on Halleen että se kertoaika on niin pitkä, että se on niin kuin kerran elämässä sen näkee, että harvat näkee kahta kertaa. Niin kyllä se vähän pettymykseksi jäi silloin 80-luvulla, koska se kuitenkin se oli sillä, sillä kierroksella, se oli sen verran himmeä, että ei se kauhean hyvin näkynyt. Muista yritin, yritin, tehdä havaintoja siitä ja oli se vähän... Vähän himmeän puoleinen siihenkin, että, se tää edellinen ohitus ei ollut, ollut mitenkään kirkas, mutta ehkä nämä kaikkein nuorimmat kuulijat tässä niin vielä sitten ehtii näkemään sen hallinkomaitan seuraavan tulemisen. Mutta mennään takaisin näihin tämän vuoden tapahtumiin. Tässä on tota, suuria meteoriparvia, nekin on aika ennustettavia, eikös näin? Ne on, aika, ne on, joo, siis nimenomaan nämä meteoriparvet, ne on ennustettavia, mutta se mikä sitten tietysti pikkasen siinä vaihtelee vuodesta toiseen on kuinka paljon niitä tähdenlentoja siinä parven läpi tai sen soravana läpi kulkiessa niin osuu maan ilmakehään. Eli ne useimmat näistä kirkkaista, niin kuin nyt on tämä tammikuussa tulevat kvadrantiidit tai sitten tietysti nämä perseidit elokuussa ja geminidit joulukuussa, ne on tämmöisiä tasaisen varmoja. Mutta sitten on myös semmoisia tähdenlentoparvia, mitkä sitten toisena vuosina on hyvinkin himmeitä ja sitten joskus äityy oikein kunnolla, että pikkasen vaihtelee, mutta ne on kuitenkin kohtuullisesti ennustettavissa. Aivan. Puhutaan kohta lisää kvadrantiideista ja myöskin siitä, että minkä takia tähdenlentoparvet on ennustettavissa. Kerrataan se vielä. Mutta sitten meillä on vielä ilmakehässä kaiken näköisiä ilmiöitä, mitkä vaihtelee sitten vuoden mittaan. Joo, ja ne on semmoisia, mitä nyt ei muuta kuin tilastollisesti voidaan ennustaa, että revontulia me voidaan tilastollisesti ennustaa, että nyt on, ollaan lähestymässä auringon maksimi, aktiivisuuden aikaa ja revontuliakin esiintyy sitten enemmän kuin mitä silloin, kun aurinko ei ole niin aktiivinen. Tai se, että, että talvella pakkasella näkyy jääsumuhaloja tai helmiespilviä, keväällä näkyy sitten yläpilvissä haloja ja, ja, niin edelleen. Eli tämmöisiä tällä tasolla, mutta se, että koska niitä näkyy, kuinka kirkkaita, missä näkyy, milloin näkyy, niin sitä me taas ei voida etukäteen ennustaa, tänne sitten vaan jälkikäteen kerrota, että tämmöisiä oli. Mutta hei, mennään nyt sitten ihan tähän itse asiaan, eli tammikuun taivaan tapahtumiin. Tammikuun 2024. Jos me lähdetään liikkeelle aurinkokunnassa itse oikeutetusti auringon tapahtumista, niin mitä siitä voitaisiin sanoa? Aurinko on tullut ulos pesästään. Eh. Joo, eli se on tässä ollut pesässänsä joulun tienoilla ja sieltä kömpii pikkuhiljaa sitten näkyville ja alkaa yhä paremmin näkyä. Ja Utsioilla kaamos päättyy sitten tuossa tammikuun puolivälin jälkeen 17. päivä, jolloin sitten koko Suomessa aurinko nousee ja laskee ihan normaaliin tapaan. Ja valosan ajan pituus kasvaa koko ajan, ei tosi monta minuuttia vuorokaudessa, mutta kun sitä jaksaa odottaa tuonne helmikuulle saakka, niin kyllä sinne huomaa aika selvästi, että illat alkaa olla valosampia ja samoin aamulla sitten valostuu aikaisemmin, että se vähitellen tässä aurinko, sitten mennään kohti kesää, niin päivät pitenee. Kattelin tuossa, että esimerkiksi näin, niin kuin me tiedetään se, että talvella, sydän talvella aurinko on keskipäivälläkin tosi matalalla, niin tammikuun aikana Helsingissä auringon korkeus nousee sieltä auringon niin kuin kuun alusta kuun loppuun kuusi astetta, samaten Oulussa ja Utsioillakin viisi astetta, että kyllä se niin kuin sieltä erityisesti Utsioilla sehän tuntuu oleellisesti, kun kuun alussa ei sitä aurinkoa horisontin yläpuolelle ylipäätään kohoa sieltä. Ja tämä tahti tietysti vielä kiihtyy sitten siinä, kun mennään, mennään kohti, tuo, kohti, siinä kevätpäivän tasausta, niin nyt se on vähän tämmöinen, jos ajatellaan tästä sinikäyrää, niin että me ollaan siellä käyrän pohjalla, että Vähän hitaammin sillä muutokset tapahtuu, mutta sitten kun tullaan siihen käyrän keskivaiheelle, niin sehän sitten kaikkein ripeimmin juuri siinä kohtaa sitten. Ja taas sitten vastaavasti toiseen suuntaan, kun mennään sinne keskikesään, niin alkaa taas sitten päivät vähitellen lyhentää, mutta ei, me, ei nyt ajatella vielä sitä. Nyt mietitään tätä, että nyt mennään kohti valoa. Se on mukava ajatus. Valosta ja tähdistä puheen ollen, aurinkohan on meitä lähin tähti, joitain se aina yllättää mutta tähtiä näkyy myös öisin, kuten hyvin tiedämme. Niin miltä se näyttää tähtitaivas tammikuussa? Niin, tätähän aina hehkutetaan, että nyt on se talvinen tähtitaiva. Se, se on todella nyt tässä tammikuussa. Siellä on juuri nämä etelätaivaan hienot tähtikuviot, Orion etunenässä tietysti. Ja sitten jos niitä katsotaan, siellä on ajomies, kaksoset, ison koiran, Sirius, tähti, taivaan kirkkain tähti, pieni koira, ja sieltä sitten alkaa pikkuhiljaa tuolta idän puolelta tulla leijona. Niin nämä on kaikki täällä oikeastaan se, semmoisia, mitkä on todella niin kuin, sanon, aika helposti tunnistettavissa. Siellä on kirkkaita tähtiä paljon. Ja sitten semmoisia kuvioita, niin kuin vaikka häräntähtökuviossa, sieltä löytyy myös plejaadit, hyadit kaikki tämmöiset, mitä, mitkä on helppo löytää. Niin siinä mielessä tämä on niin kuin oikein, voisi sanoa, että melkein aarreaitta tämä. Tammikuinen tähtitaivas ja tietysti se, että jos on selkeä, niin aika usein on myös kova pakkanen, että siinä mielessä tämä nyt on meille suomalaisille vähän hankala, että tämä, silloin kun tämä tähti taivas on komeimmillaan, niin myös ilma on kylmimmillään. Niin, siellä pitää todella pukeutua sitten, jos haluaa, haluaa tätä tähti taivasta oikein, oikein ihastella. Hirveän kiva on se, että vaikka tuossa keväällä linnunrata onkin tuolla vähän matelee pitkin horisonttia eikä ole niin nätisti nähtävillä, niin tässä vaiheessa linnunrata on vielä varsin korkealla. Ei nyt ihan mene enää suoraan päälaelta, mutta, mutta, lähes. Joo, lähes, mutta tietysti siinä on nyt syksyn verrattuna se ero, että nyt kun on lunta maassa, sieltä tulee paljon hajavaloa ja se taustataivas on aina vähän vaaleampi, että se ei ihan niin hienosti näy kuin tuolla mitä sitten ajatellaan syksyn syksyn pimeitä, kun on maa märkä ja musta ja hajavaloa tulee vähemmän, niin se näkyy vielä paremmin siellä. Ja sitten tietysti hyvä muistaa sekin, että tässä syksyn aikana, niin vaikka tähtitaivas on aina samassa asennossa neljä minuuttia aikaisemmin kuin edellisenä iltana, mikä tekee sen, että kuukaudessa tulee kaksi tuntia, niin syksyllä tämä pimeys tulee aina suunnilleen saman verran aikaisemmin, eli Tämä syksyinen tähtitaivas, aina kun ilta pimeenee, niin se näyttää melkein samannäköiseltä. Mutta keväällä on täsmälleen päinvastoin, eli nyt kun päivät alkaa pidetä ja kuitenkin se tähtitaivas on aina sitten se kaksi tuntia kuukaudessa sama, aikaisemmin samassa asennossa, niin siinä tulee semmoinen illuusio siitä, että kevät, kevät tai niin talven ja kevättalven tähtitaivas muuttuu tavattoman nopeasti, koska siinä mennään juuri päinvastaiseen suuntaan ja ei siinä tarvitse mennä, kun se kuukausi, jos ajatellaan esimerkiksi nyt on ee, Orionin tähdistö on tuossa ehkä ilta 11 aikaan etelässä tässä tammikuun alkupuolella, niin kun mennään helmikuun alkuun, niin se on jo yhdeksän aikaa illalla etelässä, kun muistetaan, miten se päivä sieltä illasta sitten rupeaa pitenemään, niin ei joku yksi humpsaus, niin kohtaan se Orion rupeaa siellä jo ilta hämärissä näkymään, eli Siinä mielessä tämä muutos on hyvin nopean tuntusta tässä keväällä tosiaan sitten, jos vielä tarkenee sinne pakkaseen lähteä, tietysti tässä tuli mieleen, että nykyään meillä on ehkä juuri tätä äänitettäessä lunta on vielä maassa ainakin täällä Etelä-Rannikolla, mutta sitähän ei, nämä meidän talvet on nykyään vähän tällaisia epävarmoja, että hyvin voi tammikuussakin olla tilanteita, missä maa on musta, ainakin tosiaan etelässä, mutta Sanotaan, että mulle tulee mieleen, kun mä katson tätä tammikuun tähtitaivasta, se, että täällä on tosi paljon hyvin selkeitä tähtikuvioita näkyvillä. Eli jos tähtitaivas on jo uusi tuttavuus, niin, niin nyt sitä olisi aika kiitollista opiskella siellä vaikka planisfäärin tai jonkun muun tähtikartan avulla siellä ulkona, koska siellä on nyt tosi paljon sellaisia, että siitä saa aika hyvän käsityksen mielestäni. Kyllä, eikä tällä oikeastaan pakkasella kannata pelotella, koska kyllä tässä viime vuosina, varsinkin täällä etelässä, on ollut ihan melkein nollassa lämpötilaa ja silti selkeä taivas, että ei se, ei se välttämättä ole 20 asteen pakkasta. Ja aika usein jopa niin, että jos on kovin kova pakka, niin siinä ilmassa on sitten leiju jotain pientä jääsumua. Ja se näkyvyys ei ole kuitenkaan ole niin tavattoman hyvä silloin, että sekin vaihtelee, että täytyy varmaan joka kerta, kun selkeältä näyttää, niin käydä katsomasta, miten hyvä keli siellä on. Näin on. Ja tietysti se taas sitten, mitä on jo tuossa syksyn alussa todettiin, että se ei ole välttämättä huono juttu. Sieltä ne erottuu ainoastaan kirkkaimmat tähdet, jos niitä tähtikuvioita on vasta opiskelemassa, koska sitten ne ylimääräiset tähdet ei siinä häiritse näiden kuvioiden hahmottamista. Joo, kyllä siinä silloin, kun todella, jos ajatellaan vaikka tämmöistä niin kuin Suomesta ajateltuna paras mahdollinen aika joskus tuolla syyskuun loppu lokakuun on oikein mustaa ja sitten sattuu semmoinen kuulla syksyyö, niin kyllä siinä tulee semmoinen tähtiähky, kun yrittää katsoa sitä, että tämähän on täynnä tähtiä, miten tästä erottaa mitään. Että siinä mielessä juuri tämmöinen tähtitaivaan opiskelu, niin se on parempi tehdä joko sen vähän valosammassa tai juuri sitten ei ole niin hyvä näkyvyys, että sieltä näkyy vain ne kirkkaat tähdet ja se on paljon helpompi silloin hahmottaa nämä tähtikuviot. Tähtiähky, mikä ihana ajatus. Parempi överit kuin vajarit. Mennään planeettoihin. Tuossa ihan lyhyesti tuli jo, kuvattiin vuoden kulkua, niin siinähän ne vähän tuli käytyy läpi, mutta katsotaan nyt vähän tarkemmin sitä, että mikä on nyt tammikuun planeettatilanne. Joo, zoomataan, zoomataan tämä sama tarina tammikuulla, niin Merkurius itse asiassa se on kauimpana auringosta nyt tässä tammikuussa, mutta se jää mukomaan niin alas, kun se on siellä auringon, auringon suunnalla, auringon lähellä ja auringon matalalla, niin e, Merkuriusta ei, no, ei, käytännössä Suomesta voi sanoa, että ei, ei kannata yrittää. Se, se on aika ekstreem tapaus, jos se sieltä Suomesta käsin nähdään. Mutta Venus näkyy vielä tässä e, tammikuun alkupuolella aamutaivaalla. Lähestyy kyllä koko ajan auringon suuntaan, mutta se on sen verran kirkasta, kyllä se vielä sieltä löytää. Mutta sitten kun mennään tänne tammikuun loppupuolelle, niin bye bye, ei sitä venusta enää sieltä näy. Me joudutaan tosiaan odottamaan sinne syksyyn ennen kuin se sieltä alkaa taas sitten iltataivaalle pikkuhiljaa kömpiä. Ja Mars ei näy tällä hetkellä, se on auringon suunnalla. Tulee sieltä sitten kyllä myöhemmin näkyy, mutta tammikuussa ei, ei kannata Marsia etsiä. Mutta Jupiter, Jupiter hän on näkynyt koko syksyn oikein komeasti ja korkealla ja näkyy edelleenkin komestia ja korkealla iltataivaalla. Eli se on nyt tällä hetkellä tähtisen taivaan kirkkain kohde. Eli Jupiteria ei voi olla näkemättä taivaalta, kun etsi sen kirkkaimman kohteen tuolta etelästä illanpimentyessä, mentyessä ja aika korkealla vielä, niin se on se Jupiter siellä. Ja jos vielä otetaan tuosta Saturnus samaan syssyyn, niin se on näkynyt ilta hyvin matalalla siellä etelän lounaan suunnalla ja edelleenkin lähestyy aurinkoa. Ja kyllä se voi, menee jo aika ekstriimiksi tuossa tammikuun loppupuolella, että ei sitä enää kovin helppo sieltä ole löytää. Että jää. jää sitten, jos kuun alkupuolella sitä ei näe, niin jää sitten tuonne myöhempään aikaan tänä vuonna. Tästä tuli mieleen se, että maapallohan on myöskin planeetta ja edelleen aika usein kuulee tätä uskomusta, että, että vuoden aikojen lämpötilaerot johtuisi siitä, että, että meillä olisi silloin lämpimämpää, kun maa on lähempänä aurinkoa. Mutta näinhän se ei ole. Meillä itse asiassa maapallo on lähimpänä aurinkoa nyt kolmas päivä tammikuuta kun maapallo liikkuu vähän sen soikealla radalla, niin, niin, meidän pohjoisen kannalta tilanne on tällä lailla nurinkurinen, että kyllä se vaan pitää vuoden aikojen lämpötilaerot etsiä sieltä maapallon pyörähdysakselin kallistumisesta, että me ollaan vaan nyt kallistuttu poispäin auringosta tässä vaiheessa, niin sitä varten meillä on näin kylmä ja pimeä täällä. Joo, tämä aika hyvin osoittaa sen, että miten vähän tämä maan rata on soikea, eli se tosiaan se soikeus ei kyllä juurikaan – tuohon vuoden aikoihin ja lämpötiloihin vaikuta. Ja tämän maan akselin kaltevuuden ja, ja tämän vuoden aikojen ajat, niin se voi sillä tavalla itse kuvitella, että meillä on se aurinkopallo tuossa keskellä ja sitten maa, jonka pyörimisakseli sitten on se 23 astetta kallellaan siihen maan rataan, ratatasoon nähden, niin pidetään se pyörimisakselin suunta, se pysyy vakiona. Eli kun sitä maapalloa kierrätetään siinä auringon ympäri, niin välillä tämä meidän pohjoinen pallon pulisko on niin, että se, se on sit osoittaa sinne enemmän kohti aurinkoa ja nyt tässä talvella niin ollaan siellä toisella puolella. Tämä pohjoinen pallopuolisko osoittaa poispäin auringosta. Eli pyörimisakselin suunta pysyy vakiona, mutta kun maa kiertää auringon ympäri, niin välillä me ollaan kallistuneena aurinkoon välillä poispäin ja nyt me ollaan poispäin. Ja pyörähdysakselin osoittamisesta samaan suuntaan, niin siitähän on se hyöty, että meillä se pohjan tähti löytyy aina aika lailla samasta kohtaa taivasta, että koko muu taivas näyttää pyörimään sen ympäri. Ja tämä johtuu ihan siitä, että se meidän pyörimisakseli pohjoisen suunta osoittaa siihen joo, suuntaan. Se, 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 joo, se, johtaa ottaa siihen. Se on suunnilleen, mitä se olisi, semmoinen kuun läpi, mitä on verran. Se on hyvin lähellä kuitenkin sitä pohjantähden suuntaa tällä hetkellä se maan pyörimisakselin suunta. Ja se on semmoinen myös, sanotaan näin, että tähti taivaan alla et koskaan pääse eksymään, koska aina tietää, missä on pohjoinen hyvä. Nyt voi olla huojentuneena tästä. Tosi, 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 myös, jos eksyy tähtitorniin, niin tähtitornissa yleensä sitten kaukoputken pyörimysakseli, toinen pyörimisakseli, ainakin näissä vanhemman mallisissa kaukoputkissa, osoittaa sinne taivaan napan, eli pohjatehden suuntaan, niin myös tähtitornin sisällä tietää, missä on pohjoinen. Tämä on kyllä hyvä just mietin siinä, että miten iso torni pitää olla, että sinne suoranaisesti eksyy. että jos mietin nyt Ursan tornia kaivopuistossa, niin siellä on parempi olla eksymättä kauhean pimeällä, että sieltä kupsahtaa muuten portaikkoon. Tai joutuu turmiolaan. Tai joutuu turmiolaan, kyllä siellä on haalareita ja tornipäiväkirja ja puhelimia ja sellaista kaikkea, mutta ei ole vessaa ei kannata sinnekään eksyä. No niin, no mennään eteenpäin nyt joka tapauksessa. Vielä kuusta voisi sanoa jotain. Kuu, siellä se kiertää maapalloa ja, ja aurinko sitä valasee, milloin mitäkin osaa siitä. Miltä kuu näyttää nyt tammikuussa? No se on taas tammikuun vähäinen puolta väliä. Uusi kuu on 11. päivä tammikuuta, eli se viikko, on sellainen, jolloin ei kannata kuuta lähteä etsimään taivaalta. Se on ensinnäkin lähellä auringon suuntaa, hyvin matalalla siellä. Sekä ennen sitä uutta kuuta että jälkeen uuden kuun, niin ei, sieltä, ei sitä paljon sieltä löydy. Mutta sitten kun mennään kohti tammikuun, tai mennään tammikuun puoleen väliin, ja sieltä, sieltä ohi, kun kuu lähestyy puolta kuuta, niin silloin se pikkuhiljaa rupeaa kohomaan korkeammalle ja korkeammalle iltataivaalla, ja sitten kun on täysikuu 25. päivä, niin silloinhan se loistaa oikein komestia korkealla. Eli täysikuu on nyt siellä, missä aurinko on kesällä. Ja siitä saa niin käsityksen siitä, että kun aurinko paistaa kesällä korkealta taivaalta, niin nyt täysikuu paistaa sieltä korkealta taivaalta. Eli täysikuu näkyy sitten ja valaasee taivasta. Ja tämä on, tämä on sitten semmoinen ilmainen pihavalo siellä tammikuun loppupuolella. Näkee hyvin kulkea. Yöllä ulkona, jos on selkeä ja kuu paistaa, niin ei sillä muuta valoa tarvita. Tuossa syksyllä, kun mietittiin sitä, että milloin kuuta olisi tavallaan niin kuin parasta katsella, koska täysikuun aikaa se tosiaan näyttää vähän platkuulta siinä mielessä, että siellä ei, ei varjoja näy ja kuun pinta näyttää silleen, ei nyt tasaväriseltä, mutta silleen tasaiselta, että se ei kauhean kolmiulotteiselta näytä, mutta sitten puolien kuun aikaan se olisi jees. No sitten harva jaksaa aamulla könytä katselemaan kuuta, ellei todella paljon tykkää kuusta. Niin äh, ilta taivaalle tämä kasvava puolikuu, niin se oli aikas matalalla, mutta tilannehan nyt vissiin paranemassa pikkuhiljaa, kun mennään tuonne kevättä kohti. Joo, se paranee, että tuosta, jos aletaan tammikuun puolivälin jälkeen, ehkä 16-17 päivän paikkeilla, se näkyy se kohti puolta kuuta menevä kuun sirppi, niin se alkaa näkyä oikein komeasti siellä. Että tosiaan tuossa se viikko, jolloin on 16. noin 20. päivään niillä nurkilla, niin on iltataivaalla oikein komeasti. Toki yhä paremmin se näkyy, kun mennään kohti täyttä kuuta, mutta se pikkuhiljaa ikään kuin rupeaa latistumaan se näkymä siellä. Ja tämä johtuu ihan siitä, että aurinko paistaa sitten yhä enemmän enemmän kohti suoraan sinne kuun pintaan. Ja varjot pienenee. Että varjotan siinä on se, jotka tekee tämmöisen kolmiulotteisen vaikutelman. Ja juuri se auringon ja pimeän, auringonpaisteen ja pimeän rajaa siellä kuussa, tämä terminaattori. Se on se kaikkein, jos esimerkiksi kiikarilla tai kaukoputkella katsoo, niin se on se kaikkein mielenkiintoisin, koska siellä on pitkät varjot ja se todella luo semmoisen kolmiulotteisen vaikutelman sinne. Vastustan mujasti houkutusta esittää minkälaisia terminaattorivitsejä tässä kohtaa, jätetään ne. <coughs> mutta siis tosiaan yön ja päivän raja kuun pinnalla on, on kiinnostava. Ja sieltä tosiaan ihan yhdenkin yön, yön aikana tulee esiin uusia piirteitä. Tietäen tämä sinun allergi allergisuutesi tähän terminaattorisanaan, ja sanoin sen äsken ihan tarkoituksella. Iso allergia, iso allergia ollenkaan, mä vaan yritän olla, pitää jotenkin nyt asiallisen. Tämän podcastin hyvänen aika. Mennään eteenpäin ennen kuin livetään täysin raiteilta. Nimittäin nyt sitten kuuhun liittyen vähän sitä, että, että silloin kun ollaan uuden kuun aikaan ja, ja kuu ei ole taivaalla, yötaivaalla, niin silloin on, taivas on pimeämpi, koska kuu, kuu ei luo sinne ylimääräistä valoa. Ja tällöin taas sitten voi kaikki himmeämpiä kohteita katsella sieltä, niin kuin esimerkiksi sitä linnunrata, joka tuossa mainittiin jo, mutta myöskin tähdelentoja. Niitähän näkyy joka yö ihan, jos vaan maltaa ja tarkenee olla siellä riittävän pitkään odottelemassa. Tällaisia niin sanottuja sporadisia meteoreja näkyy siellä silloin tällöin aina mutta että nyt sitten meillä on tässä tammikuussa yksi tämmöinen isompi tähdellentoparvi aktiivisena. Ajattelin, että voisimme nyt puhua hiukan kvadrantideista. Joo, ja jos tämä sijoitetaan tähän kuun näkymiseen, niin tämä nyt tänä vuonna pikkasen sitten haittaa, koska tämä kuun viimeinen neljännes, eli se viimeinen puolikuun vaihe siellä, tämä tämän, tämän tähdellentoparven maksimi on neljäs päivä tammikuuta, eli tässä juuri paripäiväinen loppiaista. Ja kuun on siellä juuri aamutaivaalla, aamuyön taivaalla, jolloin tämä tähdenlentojen maksimi sattuu olemaan, niin se jonkun verran häiritsee sitä, mutta toivottavasti nyt ei liikaa. Tosiaan kvadrantideilla ne on tämmöinen parvi, että vaikka ne on sillä hetkellä, kun niitä näkyy, niin ne ovat hyvin runsaita verrattavissa ihan elokuun perseideihin. Mutta tietysti siinä on tämä, että tammikuussa usein on mutta siinä on myös se, että nämä näiden maksimi on, kuten sanotaan, hyvin terävä. Eli siinä, missä perseidejä näkyy useampana yönä varsin paljon, niin kvadrantideilla on hyvin terävä maksimi. Ja niitä näkyy eniten vain neljän tunnin aikana. Tämä todella niin, tämä on tämmöinen, voisi sanoa, aika Ehkä vähän poikkeuksellisen teräväkin, että ne on kyllä niin, että siellä on niin kuin useita päiviä ja parhaimmillaan jopa pari viikkoa, kun niitä kyseiseen parveen kuuluvia tähdenlentyjä näkyy. Mutta varantin, että itse rupesin miettimään, että onko mä koskaan edes nähnyt näitä, koska jos, jos niin kuin ajattelee sitä, että se on juuri se muutaman tunnin hetki siellä ja onko pilvistä, onko silloin mahdollista lähteä ulos katsomaan, niin kyllä mä tässä rupesin ihan vakavasti miettimään, että voi olla, että mä en, ole ikinä nähnyt näitä tähdenlentoja, vaikka se on todella tämä runsas parvi. Joo, näin on. Tämä vähän vaatii silleen poikkeuksellista yrittelijäisyyttä, että kun siinä on vielä se, että se on sitten käytännössä aamuilla, koska silloin tämä säteilypiste, josta niitä näyttää tulevan, niin on kaikkein korkeimmillaan. Jos säteilypiste eli radiantti on horisontin alapuolella, niin sitten niitä ei, ei voi nähdä tietysti kyllä kvadrantidejakin nyt niin kuin näkyy vähäsen tässä niin kuin jo joulukuun puolella 28. päivä viiva sitten tammikuun 12. Mutta niitä näkyy silleen selvästi vähemmän sitten tässä niin siinä koko sinä aikana, kun niitä näkyy, että se on toi hyvin terävä toi, toi maksimi. Mutta ehkä voisi sanoa näin, että neljäs ensimmäistä, Just ennen päivän valkenemista, eli ennen puoli kahdeksaa, koska aurinko nousee Helsingissä 9.30 ja sitten voi katella vähän, että milloin omalla paikkakunnalla se aurinko nousee. Noin kaksi tuntia ennen auringon nousua on vielä riittävän pimeetä. niin silloin niitä kannattaisi kannattais kytätä. Joskin mä vähän vilkuilin tota, äh, asiaan liittyvää tuoreinta tietoa niin näyttäisi ehkä siltä, että tänä vuonna se maksimi saattaisi ehkä olla vähän leveämpi kuin se neljä tuntia. Ja, ja maksimikin saattaa olla itse asiassa vähän normaalia aikaisemmin. Et, et siinä mielessä tulee vähän meitä suomalaisia vastaan nämä kvadrantiidit. Eli se auttaa meitä siinä, että, että todellisuudessa se maksimi on kello 11, eli se on päiväs, päiväajan taivaalla. Mutta kyllä se kannattaa heille, jotka mielivät tosi paljon nyt tähdenlentoja nähdä. Ja onhan tietysti tämmöinen tekninen mahdollisuus. Laitetaan joku tämmöinen sopiva kamera kuvaamaan sitä niin, että ei tarvitse edes olla ulkona. Kamera hoitaa hommat ja aamulla kerätään sitten satoa sieltä ja katsotaan, mitä yön aikana tuli. No onko tuo nyt sitä kuuluisaa ei, urheiluhenkeä? Ei, no ei, ei, mutta arvelin nyt vaan mainita se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä. Ei, ei, kaikki emme tarkene olla, olla tammikuun aamuyöstä pitkään pihalla katsomassa tähdenlentoja. Joskus edelleen pitäisi tehdä tämä että näin pukeudut tähti taivaan alle, että pysyt lämpimänä. Mitä me tiedetään kvadrantideista? Mä vähän jo tuossa lupasin, että me voitaisiin vielä vilkaista sitä, että minkä takia me voidaan aina ennustaa tai tiedetään, milloin näitä tähdellentoparvia näkyy, niin mistä se oikein johtuu? No siellä yleensä tähdenlentoparvet, nimenomaan nämä parvet, niin johtuu siitä, että siellä on joku kometta, esimerkiksi kometta kulkenut, ja jättää tämmöisen soraavanaan siihen radalleen. Ja sitten maa kulkee aina joka vuosi samaan aikaan sen kyseisen soraavanaan läpi. Ja silloin, silloin niitä tähdenlentoja näkyy, kun ne törmää maan ilmakehään. Ja nyt tämä kvadrantidien emokappale ilmeisesti on ajatellaan, että tämä on tämmöinen sammunut kometta 2003 EH1. Kovin kauan ei tiedettykään varmasti, että mikä se on, mutta tämä on tämmöinen muutaman kilometrin läpimittainen kuiva korppu, joka kiertää aurinkoa suunnilleen kohti suoraan planeettojen tasoa vastaan. Tulee suhteellisen lähelle maata, mutta ei tällä hetkellä ainakaan ole semmoisella radalla, että, että tulisi mitenkään uhkaamaan lähelle. Ja maa tosiaan kulkee sitten tämän soravanaan läpi, mikä mikä tästä kappaleesta on tässä vuosien, vuosimiljoonien ja vuosituhansien aikana irronnut. Ja sen takia se aina tulee sitten samaan aikaan vuotta, ihan niin kuin nämä kaikki muutkin eh, omista emokappaleistaan irronneet eh, vanat, niin ja miten laajalle se on levinnyt siinä tämä kvadantiidit aiheuttava soravana, se on hyvin kapea. Ja maa hurahtaa sitten sen neljässä tunnissa läpi ja se on siinä. Mutta sitten jos se on niin levinnyt sinne pitkälle leveälle alueelle, niin se kestää sitten päiväkausia, niin kun maa on sitä läpi mennyt, niin sen takia nämä kestot on sitten erilaisia eri tähdellentoparville. Mulle tuli mieleen tuossa, kun puhuttiin, että tämä on sammunut komeetta tämä 2003 EH1, niin, niin sammunut tässä tapauksessa tarkoittaa, että se ei liity tipattomaan tammikuuhun mitenkään, vaan se liittyy siihen, että meillä on tämmöinen komeetta, joka joskus on kasvattanut itsellänsä ehkä tuuheankin pyrstön tai pyrstöt ja sitten koma hunnun, mutta että sieltä ei enää töhötä ulos sitten vesihöyryä ja muita kaasuja, vaan niin kuin sanoit, niin se on tämmöinen kuiva korppu, eli vähän niin kuin tämmöinen kuollut komeetan ydin tavallaan. Joo, se on, jos muistelen aikanaan tämmöistä vertausta käytettiin, kun Hälin komeetasta puhuttiin, että siitä irtoaa silloin, kun se on lähellä aurinkoa, niin joka sekunti rekka-auto lastillinen sitä soraa. Ja jos me ajatellaan tämmöistä vuoren kokoista kappaletta, mikä on muutaman kilometrin läpi niin eihän se kun se kymmeniä ja satoja kertoja tässä vuosimiljoonien aikana käytässä auringon lähellä ja joka sekunti viedään yksi rekka-autolastillinen soraa pois, niin jossain vaiheessa se juuri tämä soraat ja saa haihtuva aine ja kaasut, pölyt, ne, ne loppuu sieltä ja siitä jää vaan sitten tämmöinen kuiva korppu jäljelle ja nyt en tietysti eihän me voida mitään rajaa vetää sille, että mikä on kometta, mikä on asteroidi. Se on ehkä enemmän määrä sitten vaan tämmöinen kysymys siitä, että kometas on vain enemmän vielä niitä haihtuvia aineita siellä, kun se tulee tänne, mutta sitten kun se aikansa on kiertänyt, niin se näyttää ihan tämmöiseltä asteroidilta tai pikkuplaneetilta, joka jostain sitten enää irtoa mitään, että missä se raja kulkee, niin se on vähän tämmöinen ehkä häilyvä käsite. Tästä tuli mieleen, että varmaankin kvadrantiirit on sitten tämmöinen väistyvä tähdenlentoparvi siinä mielessä, että kun tuo emokappale on, siitä ei enää tule ulos kaasua, niin samalla tavalla sit se ei niinkään varise sitä soraa enää sitten, koska sehän saa sen soran sieltä käsittääkseni pääasiassa irtoamaan, että kun sieltä kaasuuntuu jäitä, niin varmaan kvadrantiideja lopulta ei enää ole. Joo, sen mukana ne tulee sieltä ja tosiaan kun sitä kaasua ei tule eikä ne eikä se poksahtele sieltä mihinkään, niin eipä sieltä kukaan sitä käy irrottamassa muuten. Eli joo, nyt vaan kiireesti tammikuussa katsomaan, jos vielä näkyisi. <coughs> joo, se voi kyllä se ehkä muutama vuoden. No, ehkä, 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 se, ehkä se vielä muutaman tuhat vuotta, mutta joo. ennen pitkään. <coughs> Hyvä, no niin. Mennään nyt vielä ilmakehään sitten katsomaan näitä varsinaisia ilmakehän ilmiöitä, tietysti meteoritkin sitä ovat, koska ne ilmakehässä se hehku aiheutuu, mutta mitäs meillä on ilmakehällä tarjota tammikuussa? Jos tämmöinen tyypillinen tammikuinen helmiäispilvinäytelmä osuisi, niin sehän olisi juuri tämmöinen, mutta mä tuossa yritin katsoa ennen tätä nauhoitusta tuolta taivaanvahdista. Mä en saanut silmiin, niin sieltä oliko tässä tämän syksyn aikana yhtään helmiäispilvihavaintoja, että nekin vaihtelee vuodesta toiseen, että ne on tässä tyypillisiä keskitalven ilmiöitä, auringon nousun auringon laskun suunnalla hehkuu tämmöisenä helmiäisen hohtosena korkealla olevia pilviä ja se riippuu aika paljon sitten ilmeisesti tuosta polaripyörteestä missä se on ja miten kylmää siellä on ja kuinka, kuinka ne pienet hiukkaset siellä sitten muodostuu ja, ja saadaan tämmöinen sopiva, tilanne siellä, että me nähdään näitä helmiäspilviä. nyt ilmeisesti tällä hetkellä ei ole semmoista niin hyvää tilannetta ollut, että miten ainakaan runsaasti niitä helmiäspilviä olisi esiintynyt tässä tämän vuodenvaihteen tienoilla tai joulukuussakaan. Tämä on, joo, mä itse asiassa olen peräti etsinyt tietoja polaaripyörteen lämpötilasta ja ilmeisesti hommahan menee sillä lailla, että silloin kun se polaaripyörä jotenkin pysyttelee suunnilleen napapiirin sisällä eikä sieltä tule mitään lonkeroita tänne etelämmässä sitten aiheuttamaan kylmää ilmaa jossain vähän etelämpänä, niin, niin kun se on tämmöinen hyvin rajattu, niin silloin siellä on keskimäärin enemmän sellaiset olosuhteet, että siellä näitä helmiäispilviä voi, voi muodostua, että tällä hetkellä siellä jotain lonkeroita oli näkevinäni niin ja en ole ollenkaan ekspertti tässä asiassa, mutta tulkitsin, että mahdollisesti just tässä vaiheessa vielä polaripyöri ei ole semmoinen sopiva, mutta esimerkiksi tuossa 2020 alkuvuodesta, niin silloin näkyy tosi paljon, jopa monena päivänä peräkkäin näkyy helmiäispilviä, että jäädään odottamaan, mitä polaripyöri keksii. Ja, ja että saadaanko semmoinen, että polaripyörästä, siellä pitää tosiaan olla vähintään 78 astetta pakkasta, että näitä helmiespilviä voi siellä syntyä, että jäädään odottamaan. Enitenhän niitä näkyy tosiaan pohjoisessa, mutta että, että täällä etelässä ne on aika paljon harvinaisempi, mutta ehkä vielä käyt sekä. Ja sitten jos se todella on kirkkaita, niin eihän niitä voi olla näkemättä. Tässä oli, olisikohan tästä vajaa kymmenen vuotta aikaa, oli kerran todella siis aikamoinen spektaakkeli ihan täällä pääkaupunkiseudulla ja siellä sitten iltahämärissä, niin porukat tuli minulta kysymään, mitä on, minkä takia tuo taivas on tuon näköinen. Et siis se todella silloin, kun se on kirkas, niin kyllä se on, kyllä se on silmiinpistävän näköinen. Se on niin erikoisen näköinen verrattuna esimerkiksi normaaliin iltaruskoon. Näin on, joo. Mutta kaikki ulokkeet ristiin, jos sellaista haluaa harrastaa taatakseen hyvät taivasnäkymät. Öö, emme takaa, että se toimii, mutta impulssi tehdä näin on kova. Revon tulia pitäisi näkyä. Nyt me just kattelin tuossa, että niin sanottu luku, eli paljonko auringon pinnalla on auringonpilkkuja, oli 120 tällä hetkellä, kun tätä tässä joulukuun puolta väliä ennen äänitellään. Eli ainakin auringonpilkkujen puolesta olisi luvassa ihan hyvää meininkiä vielä. Kyllä, ja sitten tietysti vähän aina tuurista kiinni, että kun siellä auringonpinnalla tapahtuu näitä purkauksia, että suuntautuuko se? tänne maan suuntaan vai onko se jonnekin sivuun. Ja kyllä tässä nyt on tosiaan marraskuun, joulukuun aikana niin ollut muutaman kerran ihan komeita eh, revontulia. Siis Etelä-Suomea myöten on näkynyt. Tietysti Lappiin kun mennään, niin eihän se mitään erikoista ole. Ainahan siellä melkein näin eteläsuomalaisen näkökulmasta, ne niin aina siellä mukaan näkyy niitä. Mutta tosiaan täällä Etelässäkin niitä on ollut. Ja nyt varsinkin kun tauringon aktiivisuus lähestyy sitä maksimia ja sitten vielä tuossa oikeastaan se kaikkein paras aika on juuri tämän maksimin jälkeen. Siellä sitten yleensä esiintyy tämmöisiä sopivia purkauksia niin, että niitä revontulia näkyy tässä. Voisi, jos tämmöisen ennusteen tekisi, että seuraavan kahden vuoden aikana, niin olisi odotettavissa ihan komeita revontulia ihan Etelä-Suomea myöten. Hyvä ennuste. Ja tietysti näin eteläsuomalaiselle hyvä tapa pysyä kärryillä tästä revontulitilanteesta – on seurata tosiaan ilmatieteen laitoksen verkkosivujen avaruussääennustetta ja sitten tilata sähköpostiin Revon hälytys, mikä onnistuu hakemalla netistä avaruussääkeskus ja Revon hälytys. Niin sieltä löytyy ohjeet, miten tämän hälytyksen saa, saa tilattua omaan sähköpostiin ja sitten tämä palvelu lähettää aina sähköpostia, kun Etelä-Suomessa on hyvät mahdollisuudet nähdä revontulia just sillä hetkellä. Mutta se ei tietysti huomioi pilvisyyttä, joka tietysti edelleen on meidän riesanamme täällä. Joo, eikä, eikä myöskään huomioi sitä, että jos sulla sattuu olemaan sähköpostissa ääni päällä, että se kilahtaa, kun tämä viesti tulee. Mä joudun tuossa yksi yö pistämään sitten kännykän äänettömälle, kun se aina kerran tunnissa kilahti, että nyt on revontulia ja sinä vaan käänsit kylkeä siellä. <coughs>: oli pilvistä, oli täysin pilvistä ja tässä vielä luntakin, että en mennyt katsomaan. Joo. Tosiaan auringonpilkut liittyy revontuliin sillä lailla, että, että, erityisesti näin kun ollaan tässä auringon aktiivisuusmaksimia lähellä, niin se on usein just nimenomaan näiden auringonpilkkujen läheisyydestä, kun lähtee erilaisia purkauksia ja töhähdyksiä, jotka sitten heittävät avaruuteen näitä aurinkotuulen hiukkasia, jotka sitten jos ne osuu maapallon ilmakehään ja erityisesti tähän niin kuin magneettikenttään, niin voivat sitten, se on aika monimutkainen prosessi, mutta summa summarum aiheuttavat sitten magneettisia häiriöitä ja, ja revontulia ja sitä varten tämä aurinkopilkkuluku on kiinnostava. Eli silloin kun aurinkopilkkuja ei auringon pinnalla, pinnalla ole, niin revontulia näkyy vähemmän. Niitä voi näkyä, mutta ei mennä siihen nyt tarkemmin. Mutta sitten vielä, tuossa puhuttiin, että erityisesti kovilla pakkasilla, niin jääsumuhalot on tämmöinen asia, mitä tammikuussa voi ihastella. Joo, siellä ilma, ilmassa leijuu sitten erinäköisiä jääkiteitä ja e, yksi tämmöinen hyvä paikka tietysti on, kun on jossain laskettelurinteillä tai, tai hiihtoladun lähellä, e, lumetetaan sitä ja nämä lumitykit puhaltaa tämmöistä jääsumua ilmaan ja sopivasti, kun se leviää siellä, niin siellä voi auringon suunnalta näkyy oikein komeita erinäköisiä haloja ja, ja kaikkia semmoisia, mitä niin noin lainausmerkeissä luonnonolosuhteissa ei yleensä näe. Ja näitä kannattaa pitää silmällä silloin, kun on tosiaan, nämä sanotaan kova pakkanen on aika hyvä, hyvä, silloin on luonnostaankin tämmöistä jääkkilettä ilmassa, mutta erityisesti juuri näiden lumetuspaikkojen lähettyvillä. Ja siellä sitten jopa kuun ympärillä voi näkyä, jos on sopiva, sopivat olosuhteet, välttämättä aurinkoakaan ei siihen aina tarvita. Että... ja sitten toinen, mikä, mikä, liittyy myös osittain näihin, niin on nämä keinovalopilaarit. eli jostain katulampusta tai muusta saattaa sitten nousta ikään kuin ylöspäin tämmöinen värikä, se voisiko ihan värikäskin pilari, riippuen sitä valon väristä, niin näkyy tämmöinen pystysuora pilari, mikä nousee sieltä valolähteestä ja kyllä nekin välillä todella näyttävän näköisiä, jos niitä on siinä monta vierekkään. Että nämä on kaikki tämmöisiä, mitä kannattaa tuossa päivässä kun ulkona liikkuu, niin katsella. Ja joskus jopa iltavalastuksessa sitten näkyy, näkyy, myös näitä. Niin tämä on tämmöinen pakkas, pakkaskelien huvitus. Pakkaskelien huvitus. Melkein sanoisin, että silloin kun on kovasti pakkasta, niin kannattaa vilkasta aurinkoa päiväsaikaan, koska aika todennäköisesti siinä näkyy Auringon läpi ikään kuin ylhäältä alas tai alhaalta ylös, no sanotaan alhaalta ylös, nousee semmoinen pystysuora, ei sen tarvitse olla mikään kirkas, mutta semmoinen vähän niin kuin semmoinen viiva tai pilari menee siinä. Se on nimeltään auringon pilari ja toimintaperiaate on sama kuin näissä keinovalopilareissa, että siellä on tietyn muotoisia jääkiteitä sitten ilmassa, jotka aiheuttaa siihen tällaiseen miekkamaisen näyn kyllä tuossa itsenäisyyspäivänä oli tämmöinen todella upea. Harmittaa vähän, kun ei sitten autoa saatu pysäytettyä oikein sopivaan paikkaan tuolla niin ajamassa. Ja aurinko oli juuri laskemassa. Ja oli niin upea, mä en tiedä, onkohan mä koskaan nähnyt niin upeita punaista auringonpilaria, kun siellä oli tässä laskevassa auringossa. Se nousi tuonne varmaan 2-30 astetta taivaarannasta ylä, taivaanrannasta melkein kivoisena, melkein kirkkaan punainen pilari, että se oli todella näyttävän näköinen siinä. Ja, ja tämmöisiä aika harvoin näkee näin, näin, hienoja, mutta välillä se oli ilmeisesti aika sopivat olosuhteet silloin eh, iltapäivällä, että kaikkia tämmöisiä näkyjä. Ilmeisesti mitä taivaanvahdista katselin, niin olihan siellä päivänä sitten näkynyt oikein komeita kaikkia muita haloja yhtä lailla. Siinä oli tammikuu 2024, Lähdetään katsomaan mitä uusi vuosi tuo taivaalla. Tullessaan me palataan näihin asioihin taas sitten tammi-helmikuun vaihteessa.